Eli Energe Oy:stä ollaan sähköjärjestelmien ja tietoliikenneverkkojen merkittävä toimittaja Suomessa. Palvelemme 16 paikkakunnalta käsin projektitoimituksissa. Sitten ollaan vahvasti kumppanina Itä-Suomessa ja Kainuussa. Hoidetaan siellä vianhoitoa ja kunnossapitopalveluita. Meitä on kaiken kaikkiaan lähestulkoon 300 ammattilaista tässä Energessä tuottamassa näitä palveluita. Pidetään Scanpolea vastuullisena toimijana ja on vahvasti paikallisena tässä läsnä meidän arjessamme. Yhteistyö Scanpolen kanssa toimii hyvin. Aina on saatu palvelua ja projektitoimitukset ihan ympäri Suomea ajallaan ja vika- ja häiriön korjaustilanteissa yksittäisiä pylväitä saatu tosi nopealla toimitusajalla ja samoin kuin isoissa suurhäiriöissä. Niin puupylväitä tullaan käyttämään jatkossakin linjarakennuksessa. Vaikka maakaapelointipuumi onkin ollut kovaa viime vuosina, niin keskijännite- ja pienjänniteverkkoja varmasti tullaan rakentamaan tulevaisuudessakin.